sitä omaa oikeaa paikkaa, eli pelaa niin kuin nelospaikkaa, että vähän kauempaa korista, ja niin kuin viime matchissa tämä Manskarilla nähtiin, niin Pakles on yllättävän hyvä kolmen pisteen heittäjä, vaikka ne ei ihan perusheittoa hänelle olekaan, mutta siirtyy sinne nelospaikalle. 203-senttinen laiturismies Rakim Buckleshan on ainakin kahdessa viimeisimmässä kotiottelussa vintannut kaaren takaa pallokuppiin kolme kertaa peliä kohden. Ei ole oikein muistikuvia, miten meni Lapualla, jossa Kouvot viimeksi pelasi. Vilpashan on tällä hetkellä Korisliigan kenties kovavireisin joukkue. 10 viime ottelusta 9 on päättynyt voittoon, ja se on nimenomaan se 10, joka päättyi tappioon Helsingin Seagullsin vieraana 16. päivä marraskuuta. Joten mikäli Vilpas tästä vierasvoiton nappaa, niin se on sillä 10 täyteen. Kouvolla puolestaan alla 2 tappiota vieraissa Kobria vastaan ja kotona Tampereen Pyrintöä vastaan. Peli saatu käyntiin ja sivurajaa antamassa numerolla 24 Michael Caffey. Pallopelintekijä Tuomas Hirvosen käsi, jota Staten puolustaa. Rakim Buckles vastaan Ojala. Caffeyn kautta pallo kiertoo Fletcherille. Fletcher vastaan Devon Williams. Pallossa nyt Miikka Luosmaa. Fletcher lähtee koria kohti. Koittaa taistella olkapäällä Desmond Williamsia vastaan. Saa työnnettyä sen verran tilaa itselleen, että onnistuu oikealla kerran nostamaan pelin avauspisteen. Joo, ja nyt näyttää myöskin se, että Kouvot on astetta isompi joukkue kuin Vilpas nyt, kun Luosmaa ja Paglios on samaan aikaan kentällä. Ensimmäinen kolmemisten heitto lähtee Okkojärven käsistä, ja Okkojärvi ottaa siitä heti onnistumisen tililleen. Joo, se on Vilpan kannalta äärimmäisen tärkeä onnistuminen tossa, että saadaan heti kolme pinnan heitto kulkemaan. Michael Caffey vastaan Okkojärvi. Pallo on Bucklesille, joka haastaa Ojalaa. Olkapää maahan ja korja kohti. Matias Ojala onnistuu kuitenkin ottamaan, pysyy siinä hyvin puolustusasemissa ja kiistä pallo. Ja maali näyttää Vilppaan hyväksi. Joo, Ojala puolusti erittäin hyvin siinä, että ei lähtenyt tuohon harhautukseen, vaan pysyi jalat maassakin vasti ja otti pallon pois kuin Maria. Tämä pallon otti Järven käsi. Järvi törmää siinä kolmeen paikkaan. Jyvän Staten lähtee vuorostaan 3 pisteen heittoon ja Vilppaalle räävä aloitus. 2 heittoa kaaren takaa, molemmat kuppiin. Caffey vastaa Järvi. Fletcher, Desmond Williams hakee siinä vähän riistoa. Olkapää maahan ja korja kohti. Fletcher pitää kuljetuksen elossa. Kaaren takaa lähtee Caffeyn kolmonen. Se menee pitkäksi, levypallo nappaa Matias Ojala. Ojala taitaa ottaa siitä Rakim Bucklesin kyynärpäästä pienen iskun silmäkulmaan ja peli viheltää poikki. Joo, taisi osua sormi siinä Ojalan ehkä jopa silmään tohon ja siitä syystä niin tuomari laittoi pelin poikki. Voi kuvitella, että vähän tähtiä näkee. Ojala viitto penkki. Joo, ei pysty jatkaa, että sen verran suoraan varmasti se sormi Ojalan silmään osuu. Tietyllä tapaa otetaan ilolla vastaan tämä vaihto. Tietenkään ei ole koskaan kivaa, että joku ottaa osumaan, mutta kun Juho Nenonen saadaan ensimmäistä kertaa tämän kalenterivuoden puolella Korisliiga kentälle, niin se kelpaa meille Koris-ihmisille. Steven Fletcher vetää Puriksosta tutun pikku kampiin ja Okkojärvi tonttiin ja ensimmäinen virhe numerolle 22. Sisäheitto Järveltä Steitteli käteen. Steitteli lähtee haastamaan Hirvosta, Luosmaa laittaa oven kiinni. Sitten Vaparilta heittoa ilmoille ja Steitteliltä ilman tulosta. Se oli tietysti Alonzo Coleman. Siinä tilanteessa tulee sitten vuorostaan hyökkäjän virhe Miikka Luosmaalle väärästä screenistä. Joo, ja nämä on selkeästi sellaisia virheitä, että ei näihin olisi kauhean paljon varaa, että muutenkin rosteri on sen verran kapea, että tällaiset turhat virheet, niin nämä pitää yksinkertaisesti pystyä välttämään. Miikka Luosmaa penkin puolelle ja parkitille hänen tilalleen Osku Heinonen numerolla 10. Ja nyt kun Luosmaa meni kentälle, niin Kouvot vaihtoi suoraan miespuolustukseen. Juho Nenonen
ensimmäistä kertaa pallossa. Heittopaikka ei vielä aukea. Steitten vastaa Hirvonen. Steitten liukastuu parkettiin. Hirvonen toiseen suuntaan. Syöttö Kafiille on hankala. Ja siinä nopea pysähtyy. Pallo kiertoon. Fletcher korja kohti. Fletcher törmää neljä vilpas pelaajansa. Heito vielä ilmoille. Ei tulostaa levypallossa ensimmäisenä Buckles, mutta hänen tipin ei onnistu. Desmond Williams Nenoselle. Nenonen vastaa Tuomas Hirvonen. Leijappi epäonnistuu, mutta Tuomas Hirvoselle tuotetaan tästä tilanteesta virhe. Hirvonen vähän protestoi ja väittää, että oli aika staattisessa puolustusasennossa, mutta siitä kouluen toinen joukkueen virhe tuomitaan. Oli, ja se oli Vilppat hyvä nopea hyökkäys, että maltettiin pelata hyvän leikkaukseen Nenoselle pallo. Ja edellisessä hyökkäyksessä koululla niin ihmettelee, että Fletcher ei tuonne nurkkaan palloa syöttänyt tuolle Heinosen Oskulle. Että oli ihan vapaa heittopaikka, mutta päätti olla aika itsekäs ja sitä kautta oli suhteellisen hankala heitto. Osku Heinonen on KUJ:n tarkimpia kolmen pisteen heittäjiä. 39% tarkkuudella ne tuppaavat sisään menemään. Viimeksi Lapualla oli vähän hiljaisempaa, 10 yritystä ja niistä vain 2 kappaletta sisään. Neponen säkittää molemmat vaparit. Ero 6. Yhdestuonti vastuu Kafiilla. Osku Heinonen vastaa Rokko Järvi. Lucky Bucklesin handoff Tuomas Hirvoselle, joka rullaa korja kohti. Vielä passia kohti Kafiita ei tulosta. Osku Heinonen vastapalloa kolman pisteen heitto ja sehän tippuu. No siinä nähdään selkeästi Osku Heinosen vaarallisuus, että on tosi tasapainoinen tuo kolmen pisteen heitto. Että pitää saada hänelle vaan enemmän onnistumisia ja vapaita heittoja luotua. Nathan Williams siinä vuorostaa Alonzo Colemanilta väärä skriini ja vioppale ensimmäinen joukkue. Michael Kaffi huilaamaan hänen tilalleen numerolla 21 pelaava Teemu Nihtinen. Alonzo Cole nostaa vilppaalta huilille ja hänen tilalleen numerolla 15 Nathan Bass. Nihtinen juuri pallossa ja Bass häntä puolustamassa. Kaaren nupissa Rakin Buckles, jolta kolman ilmaan ja kolmonen pohjaan. No, loppupeissa on ihan hyvännäköinen heitto toi, että on varmasti hyvä valita peluttaa häntä vähän kauempaa koristaa, ja pystyy myöskin haastamaan miehet. Kiva katsoa, että miten tämä loppupeli tästä menee. Nenonen pallo Bassille, Bass vähän aikaa empii. Sen jälkeen laittaa metri kaaren takaa polkin ilmaa ja polkin pohjaan. Joo, oli aika tyly kuitti. Osku Heinonen vastaa Okko Järvi. Bucklesin kautta Hirvoselle. Hyvä skriini Bucklesilta. Buckles rullaa korjelle. Tuomas Hirvonen laittaa kuitenkin työntöheitollaan pallon pussiin. Oli hieno suoritus, että katsoi Bucklesin leikkaamista ja ajatteli itse tässä, että lähtee päälle syöttöön, mutta hienosti käänsi tuon heitoksi. Okko Järvi tavoittelee sieltä ensin passia korin alta. Ei löydy. Hypäri kelpaa ja ero 3. Hirvonen. Hirvosta puolustaa Staten. Numerolla 3. Fletcherin kautta pallo Heinoselle. Heinonen lähtee kolmoseen, kun siinä on epäselvyyttä Desmond Williamsilla ja Otto Järvellä, että vaihdetaan screeniä ja Osku Heinosen toinen onnistunut. Oli tyylikäs heitto. Pystyy heittämään myöskin pikkasen kauempaa kuin tuossa suoraan rajalta, että on silleen vaarallinen pelaaja. Bas lähtee itse jälleen kolmen pisteen heittoon. Tällä kertaa rytmitön heitto rautaan. Heinonen kaaren takana nostaa siinä Bassin ilmaan. Rullakoria kohti. Leijappi kuitenkin huta. Levypallo Desmond Williams. Bakos tarjoaa vähän lonkkaa, hidastaa, mutta Williams pääsee rullaamaan aina korille saakka. Heitto kuitenkin jää rautaa. Toisen suuntaan Teemu Knihtinen. Knihtinen vastaa Järvi. Hyvä puolustus Okko Järveltä. Knihtisen yritys tulokseton. Siinä Knihtinen vähän loppu ehkä usko enemmän kuin taitoa. Että olisi vaan jatkanut samaa juoksua loppuun asti, niin turha lähti jarruttelemaan. Desmond Williams taistelee levypalloa, mutta Nathan Bass on peruutellut jo puolustus puoliskolle ja näin pallo jää koulu käsiin. Nihtinen ja Järvi jälleen vastakkain. Fletcher. Kaunis passi kaaren alle, jossa Lucky Buckles, joka laittaa hankun naulaan. Nyt oli pitkästä aikaa Fletcherin tollanen epäitsikäs peli, että oli loistava syöttö. Steven Fletcher, KUJ:n paras pistemies, mutta vai vastavuoroisesti, kun samaan aikaan siellä Williams pelaa korin alle Bassin vapaaseen paikkaan. Niin, Steven Fletcher tykkää aika paljon ottaa omia ratkaisuja.
jopa vähän joukkueen kustannuksella. Tietyllä tapaa alkukaudesta mies usein piti myös kouluja mukana näillä omilla onnistuneilla suorituksillaan. Köyhän miehen DJ Richardson. Tuomas Hirvonen rullaa kaaren sisään, laittaa hyperiä ilmaan, se tulee raudasta ulos ja Rakin Buckles käy kuittaamassa sieltä EU:n itselleen. Jaa. Vai hetkinen, menikö Nenoselle? En tiedä, varmaan kyllä Buckles tolla työnnöllä kyllä ansaitsee jonkinlaisen virheen ainakin, mutta... Mutta katsotaan. Joo, eli siinä Nenonen sai kaksi käsille lyönnistä virheen ja Buckles hermostui siitä ja pyyhkii Nenosella lattiaa ja saa siitä taallisen virheen, että ihan oikea tuomio, että ihan turhaan Buckles siinä hermostuu ja lähtee sen enemmän kostamaan tuota tilannetta. EU myötä pareita Vilppaalle. Siinä vähän aikaa vielä Joonas Isalo jakaa ajatuksia ottelutuomariston kanssa. Ja tänne tullut numero 8 Michael Pounds ottaa vastuun noista vapaaheitoista. Uutena miehenä kentä 12 Aatu Kivimäki. Joo, ihan kiva huomata myöskin, että Ojala palaa kentälle, että ei ole silmä sen pahemmin vaurioitunut. Kyllä. Uusissa kengissä näköjään, että on tunnetusti pitänyt tällaisia oranssipunaisia kenkiä, mutta nyt näköjään on jo tollaiset vähän sinettävät. No ne pienet asiat. Pienet. Tyylikkäät. Kyllä vaan. Pounds. Ojala takaisin itselleen. Ojala Williamsille. Desmond Williams karen takaa. Kolmonen ilmaa. Se tuottaa tulosta, ero 4 pistettä. Joo, nyt Vilpas on ainakin osoittanut, että kyllä tulivoimaa 3 pinnan kaaren takaa löytyy, että mielenkiintoista katsoa, että jatkuuko tuo vire koko matsia. Ja. Heinonen leikkaa korinalle, Pounds pitää hyvin siitä syöttölinjaa kiinni, kaunis passi Luosmaalta Steven Fletcherille ja Fletcher päättää komean donkkiin tämän koulun hyökkäyksen. Joo, se oli hyvä peli, että maltettiin pitää pallon vähän kauemmin, että Fletcher ehti tekemään tuon takaoveen ja hyvä syöttö ja hyvä viimeistely. Pounds tuolle Kivimäelle. Kivimäki katselee Bassin suuntaan. Bass hyvässä asemassa ja Teemu Knihtinen joutuu tässä tilanteessa rikkomaan. Joo, ihan hyvä virhe, että Knihtinen jää tuossa matchupissa jää auttamatta liian pieneksi, että siinä varmaan tapahtui joku vaihto tuossa aikaisemmassa tilanteessa. Twitterin puolella kysymystä, toimiiko Kouvolan striimi? Itsellä pätkii ääni ja kuva ihan eri temmossa, jos vaan toimii. Meillä ei tietoa siitä, että toimiiko. Laittakaa sinne Twitteriin vaikka tuohon @laasama, niin tuohon Samille kommenttia siitä, jos tulee jotain ajatuksia. Ainakin testeissä meillä pelitti ääniä, kun kaikki oikein hyvin. Joo, saattaa jotain vikaa tässä olla, että palautetta tulee, että tuntuu, että olisi mikki suussa. Kyllä. Mut ehkä se tulee vaan siitä, että tulee höpötettyä kaikennäköistä turhaa, muun muassa Ojalan kengistä. Se ei voi olla. Alonso Coleman Vilppaalta sisään, Kouvalta äsken sisään. Buckles, Fletcher poistaa huilaamaan. Kafi, pallon Luosmaalle. Osku Heinonen, korja kohti, hyvin ottaa Coleman suunnan pois. Kafi kaaren takaa, heitto lyhyeksi. Hyvin nappaa levypallon nuori Teemu Knihtinen. Osku Heinonen vähän aikaa siellä vapaassa paikassa kaaren takaa, sinne ei kuitenkaan Kafi palloa toimita. Desmond Williams ehti ottaa miehen pois. Buckles toinen, kolmonen ilmaan. Ja toinen onnistuminen kaaren takaa, Buckles. Siinä on kova uusi heittäjä. Kylmän viileästi upottelee noin 3 pinnan heittoja. Tosi mielenkiintoinen pelaaja. Kyllä, Kivimäki pallossa. Kivimäki ja Buckles näävät kai, mutta palloa Alonso Colemanille. Maan kautta Desmond Williamsille. Williams hypärissä. Levypallos taistelee 5 kouaa, mutta yksi Michael Pounds ja Kotkan poika naaraa appelsiinin omille. Pounds vastaan Luosmaan. Palloa Pousti, jossa Coleman vastaa Heinonen. Coleman jää ahtaalle ja siitä selvät askeleet. Coleman oli vähän jo päättänyt, että korjaa kohti lähdetään. Joo, ja se ensimmäinen harhautus oli ihan kelvollinen, että olisi voinut lähteä siitä jo
suoraan ilmaan, mutta ei, kun päätti vähän harhauttaa toisen kerran ja se harhautus veikin sitten vähän ahtaampaan tilaa, että siinä myös koulutti ihan ok puolustus. Hirvonen uutena sisään. Tuliko sieltä myös Steven Fletcher? Buckles palloa Kafille. Kafi vastaan Bounce. Ja kaunis torjunta tulee sieltä Alonzo Colemanilta. Siihen viilattaa hyvä stoppi. Ylimäki puolessa kentässä Coleman. Coleman vastaan Buckles. Eli Bouncelle. Bounce kolmosessa. Lyhyeksi jää levypallo. Hyvin siinä boksataan ulos Coleman pallo ja siinä Hirvonen. Saakka. Vastaan Coleman. Buckles lähtee itse heittoon. Hypäri tulee kuitenkin raudasta ulos. Kova taistelu Ojala ja Luosmaan välillä. Luosmaa koittaa pelata pallon Colemanin kautta yli. Ei onnistu Coleman. Kaunis passi maa kautta Okkojärvelle ja Järvi viimeistelee. Siellä haki vielä Kafi torjuntaa. Siinä kuitenkaan onnistumatta. Kouvoilla joukkueen virhettä. Luosmaalle. Hirvonen. Korin alle. Hirvonen lähtee kolmoseen. Levypallo tulee suoraan Okkojärven käsi. Mahdollisuus 2-1 hinnalla hyökkäyksiin, eli nopea ratkaisu Bouncelta ja viimeinen heitto jää sinään Vilppaalle. Vilpas pelaa kuitenkin hyökkäyksen hitaasti. Coleman vastaa Kafi. Coleman. Meneehän se sinne. Joo, sinne se kiipeään. Taas oli vähän ylimääräistä harhauttelua tossa, että ajautui pikkasen vaikeeseen paikkaan, mutta yllättäen sieltä pystyi kampeet ton pallon korin. Kyllä. Kafi ottaa kellon kyllä. Korkealla ja Bounce pysäyttää, koska virhe. Pieti Poikola ottaa vielä heittää voimaan sen Osku Heinosen sisään Mikka Luosmaan tilalle. Isalla puolestaan ottaa Henri Niemistön ensimmäistä kertaa tänään parkentin puolelle ja Bounce huilaamaan. Kafi. Pallo Bucklesille. Buckles haastaa Niemistöä, mutta ottaa lähtöaskeleen ja näin ollen pallo Vilpas. Ja taas on vähän semmoinen seesteinen jakso. Et tuntuu, että ei kumpikaan joukko ole saanut vielä ehkä sitä täyttä hiittiä päälle. Coleman ajautuu ahtaalle, lähtee heittämään Bucklesin käsiä vastaan. Buckles vieläkin kädet pystyssä sen merkiksi, että siitä ei mennä ohi. Ensimmäinen kymppi pelattuna ja yllättävän viihdyttävä ja sellainen tapahtumarikas alku. Mutta loppuun kohteen vähän ehkä hipui. Kyllä. Siinähän oli ihan hyviä hetkiä. Kouvolt ennakkoluuloton peli ja lähti haastaa Vilpasta tuossa hyökkäyksessä. Ja sama Vilpas, niin ehkä vähän Kouvolt ennakkoasetelmiä. Asetelmista poiketen, niin lähti tykittämään noin 3 pinnan heittoja. Et oli ihan värikäs eka neljännes. Nenosella ensimmäisen matsi tässä sarjassa 9 vai 8 kuukauteen. Ja minuutteja kertyi nyt 4.5. Miltä se Neposen tekeminen näytti tällä pienellä otannalla? No, vähän ehkä vielä oli jäykkyyttä kintereissä. Että ei ole ehkä vielä kroppa tottunut tähän Suomen kylmyyteen, mutta olihan siinä sitä tuttua painimista taas, että sai jo Buckelesin tuossa hermoromahduksen partaalle ja siinä oli sitä tyypillistä neposta. Että kyllä mä uskon, että tuosta vielä tämänkin peliaikaa, niin toi peli paranee. Siitä on jonkun verran ollut puhetta, että Nathan Bass numerolla 15, joka pelaa, niin hyvin paljon samanlaisia vahvuuksia kuin Nenosella ja Bass olisi mahdollisesti tuli linjalla, mikäli tässä vielä Vilpas lähtee vaihtoja tekemään, mutta Bass puolestaan laittoi sitten 7 pinnaa tauluun, nappasi 1 levypallon omilla 3 minuutillaan. Mies haluaa ilmeisesti pitää paikkaa. Ilmeisesti haluaa, mutta kyllähän Vilpaan tuossa pitää nyt miettiä rosteria siinä mielessä, että jos aiotaan ihan tosissaan kaipalla mestaruudesta, niin pitäisikö siellä olla kuitenkin yksi ison kaliberin kaveri. Et nyt varsinkin Katajakin otti vähän isompaa aijaa tonne, että jääkö vähän pieneksi, koska tässäkin pelissä niin silloin kun Buckles ja Luosmaa samaan aikaan kentällä, niin tuntuu, että jopa Kouvot on isompi joukkue.
Kyllä vain. Aatu Kivimäki, Matias Ojala, Alonzo Coleman, Desmond Williams, Okko Järvi siinä vilppaan. Kvintetti, Luota Kapi, Hip, Fletcher ja Heinonen. Ero siis viidessä pisteessä. Michael Caffey puolustaa Matias Ojala. Osku Heinonen heittoharhautuksella Järvi Ilomäkee. Selvä pallon kannattelu ja Vilpas jätti rajalla. Joo, jotain siinä nyt tapahtuu, että Pieti protestoi aika kovaa tota tilannetta, että itse en ihan nähnyt sitä selkeästi, mitä siinä oli, mutta joka tapauksessa pallo Vilppalle. Järvi pallo Ojalalle, joka lähtee kaaren takaa heittoon. Tällä kertaa heitellään kuitenkin vasta tuuleen ja tulee aivan hela. Joo, tätä itse asiassa aika harvoin näkee, että Ojala vispaa helan. En tiedä mistä johtuu. Tekis minä sanoa kengistä, mutta ei enää pysty. Anna Sami niiden kenkien tuolla. Kaaren takana Rockin Buckles. Kolmas heitto kaaren takaa ja kolmas pussi kaaren takaa. Kova heittäjä. Kyllä. Aletaan miettiä kakkospaikana kaveria. Kyllä. No niin, kolme. Vastaan Kapi. Kenttä halki ja passia kohti Okko Järveä. Vähän menee kuitenkin kierroon ja Järven käden kautta pallo yli. Rockin Buckles, kolme viime kotipeliä ja jokaisessa vähintään kolme onnistumista ja tässäkin vielä jonkun verran minuutteja vielä miehelle luvassa. Mielenkiintoista. Buckles juuri pallossa. Puolustamassa Coleman. Fletcher harhauttaa Desmond Williamsin. Sen jälkeen Kivimäki rikkoo. Kivimäelle ensimmäinen henkilökohtainen virhe. Muut virheelliset miehet Alonzo Coleman, Juhonen Onenni ja Michael Pounce. Miestä yhdessä virheessä. Buckles. Pallo Hirvoselle. Buckles rullaa korille, syöttösuuntaa ei löydy. Michael Caffey puolestaan löytyy itselleen heiton. Ojala jää siinä selvästi puolitoista askelta ja apuja kun ei mistään tule, niin Caffey päättää vapaan paikan käyttää hypäriin ja peli tasan. Kyllä se oli hyvä näköinen hyökkäys. Että mielenkiintoista myöskin nähdä, että kuinka kauan Hirvonen jaksaa pelata. Itse on ollut kas jos jonkinlaisen taudin kourissa ja nyt joutuu pelaa pitkät minuutit. Että kiva katsoa. Tilppaa valmentajan laittaisi ehkä vielä kovemmin painetta hänen puolustuksessa. Hirvonen juuri katkossa. Kivimäen pitää saatu sen kummempaa aikaa. Kolmonen Rockin Buckles. Askari Myle syttyy, kun Rockin Buckles onnistuu jälleen kerran kaaren takaa. On kyllä melkoinen. Viimeisessä kolmessa kotipelissä mies on heittänyt enemmän kolmosia pussiin kuin kolmosia alkukauden peleissään. Otto Järven kolmonen pitkä. Toiseen suuntaan Hirvonen. Hän haastaa Järveä. Hakee passilla korinalta Caffeyta. Matias Ojala laittaa kintun väliin ja pallo Kouvon. Molemmilta vaihtoja. Coleman ja Kivimäki sivuun. Staten ja Nenonen sisään. Kouvolta puolestaan Miikka Luosmaa parketin puolelle. Joo, nyt on mielenkiintoista katsoa, koska Pakossa on heittänyt kolmoset noin hyvällä prosentilla sisään, niin nyt Vilppaan on pakko ottaa tuo heitto pois. Ja mielenkiintoista nähdä, että lähteekö kaveri ajamaan vielä. Se olisi ihan hauska nähdä. Kyllä. Hirvonen varpaa viivalla Lahden pisteen arvoisen pallo pussiin. Joonas Iisalo reagoi ja ottaa aika lisän. Kouvan kannat on myöskin tärkeet se, että Hirvonen saa onnistumisiin näissä heitoissa. Tässä on aika ajan ollut taikauden vähän, että on takkunut toi heittopeli ja noi onnistumiset kaikki sua kyllä tumpille. Etenkin nyt kun ohuella mennään, niin niitä pisteitähän pitää tehdä vähän joka. Tuomas Hirvonen on tehnyt keskimäärin 8,7 pinnaa ottavaa kohden. Nyt vuodenvaihteen tienoilla on ollut vähän hiljaisempaa. Mies oli muutaman viikon ihan poiskin rivistä sairastelun takia ja palattuaan parketeille on ollut vähän hiljaisempaa ja nyt muutama onnistunut kuppi. Kouvo tuli siitä ja otti 10 pisteen runnin näin toisen kympin alkuun. Kyllä. Ja pelaa taas pitkästä aikaa iloista peliä. Tietenkin tällainenkin tilanne, että kun joukkueen rosteri on mikä on ja pelaajat sen tietää, niin nyt siinä jokainen pelaaja taas
taas joutuu tota, nostaa sitä omaa rimaa, omaa tasoa. Ja tavallaan tällainen tilanne voi olla jopa helpottavakin, että tietää, että tulee saamaan paljon vastuuta ja paljon peliaikaa. Ja ei tarvitse jännittää sitä, että koska vaihtopenkki kutsuu, niin tota, ainakin tällä hetkellä tämä rotaatio mun mielestä palvelee Kouvoja oikein hyvin. On kahta koulukuntaa. Toinen on sellainen, että jos on laaja pelaajarinki, niin sanotaan, että kilpailu pakottaa suorittamaan jatkuvasti hyvin. Ja toinen on puolestaan se, että jos ei varavaihtoehtoa ole, niin voi pelata vähän vapautuneemmin. Onko oikea valintaa noihin olemassa vai onko se kultainen keskitie Sami Laaksosen valinta? No se on aika vaikea sanoa, että silloin kun itse pelasin, niin silloin ei vaihtomiehiä juuri ollut. Että rotaatiot oli tosi kapeita ja silloin oli varmasti se, että itse pääsi aika nopeasti siihen pelirytmiin, mutta toisaalta taas pitää muistaa, että tempo on nykykoriksessa ihan erilainen. Että tossa ei pystyisi missään tapauksessa juoksemaan 35 minuuttia tossa kentällä. Et vaikea sanoa. Nenonen ensimmäistä kertaa heitossa kaaren takaa. Ei kuitenkaan tulosta sitä ennen Hirvoselta komeasta torjunta Juvan Steittenin yritykseen. Sitten lähtee Steitten nopeaan. Steitten vastaan Fletcher. Juvan Steitten ajaa pohjaan saakka. No, tyylikäs ajo oli. Vasemmalla kädellä pallo ikkunan kautta sisään. Tämä on varmaan enemmän sitä peliä, mitä Vilpas haluaa pelata. Kyllä, kyllä. Nopeat peli. Että kyllä se selkeästi Vilppaan vahvuus on. Nenonen ja Luosmaa jälleen vääntämässä. Ja Juho Nenonen kuittaa toisen henkilökohtaisen virheensä. No, se on tavasti rehellistä pystypainia. Voisiko melkein sanoa pohjalaisittain. Nyt on mielenkiintoista katsoa myöskin se, että Nenonen ja Ojala, niin molemmat on aika tollaisia kavereita, mitkä ei aina tuumaakaan periksi. Että siinä on aika mun silmään niin kiva kaksikko. Kyllä. Molemmilta vaihtoja. Paalta sisään numero 8 Pounds, Kouvoilta 21 Teemu Knihtinen, jolle pallo juuri pelataan. Korille päin, pallo Fletcherille. Fletcher vastaa Williams. Fletcher lähtee haastamaan, ei löydä oikein suuntaa. Ahtaalle ajetaan, hyvin löytää syöttö kuitenkin vielä Teemu Knihtisen, joka lähtee heittoon. Tällä kertaa tulee ihan puhdas hela. Olisi pitänyt heittää heti, kun saa pallon. Tuossa kohtaa ihan turha lähtee enää harhauttamaan. Steitten haastaa Hirvosta. Kenttä halki, pallo kiertoon, Nenonen kaaren takaa. Bakus ilmaan, askel sisään, heittoja Nenoselta kuitenkin lyhyeksi. Se tyydyttää Manskarin yleisöä. Nenonen on sellainen tunteita herättävä yksilö täällä korisliigan puolella ja sitten Tuomas Hirvonen ei enää tähän palloon, siitä taistelemassa myös Ojala ja Williams. Ja tällaisia Nenosen tapaisia pelaajia, tunteita herättäviä nimenomaan, niin niitä ei enää kauhean montaa korisliigassa ole. Se oli yksi syy, minkä takia itse jaksoi innostua näin kuulaisenakin Nenosen paluusta. Tällainen ison profiilin kotimainen. Kyllä, just näin. Bass ja Heinonen uusina sisään. Bass juuri korin alla. Kaunis passi tulee Michael Pouncilta, mutta passi viimeistä lontuu. Knihtinen. Pallo Heinoselle. Knihtinen ei lähde heittoon. Teemu Knihtinen ei oikein tykkää ottaa heittoa kaaren takaa. Tässä sitä jälleen nähdään. Kova paini Nenosen ja Luosmaan välillä. Juho Nenonen ja kolmas henkilökohtainen virhe. No. Alan Joe Cole. Selkeästi huomaa, että ei Nenosen pelirytmi ole vielä huomissaan, että se on ihan varmasti näin, koska vaikka kuinka treenaa muutaman viikon joukkueen kanssa, niin ei, se on ihan eri asia vielä kuin se, että hyppää tuohon laatikkoon sarjapeliin. Michael Caffey kouluilta parketille. Hirvosen tilalle. Caffey laittaa hypäriä ilmaan. Pouncin käpälää vastaan. Levypallo tulee Pouncille. Williams. Pouns. Tällä on posti, jossa Bass vastaa Heinonen. Bass lähtee heittoon. Pitkäksi menee. Vähän heppoinen ratkaisu. On, noin heitot saa aina. Mutta Bass pitäisi haastaa vähän enemmän tuohon korille. On huono valinta. Kriittinen hakee älläripassilla Luosmaata, mutta välissä Coleman toiseen suuntaan. Desmond Williams ja Michael Caffey. Vai meneekö itse asiassa Steven Fletcherille tämä virhe? Kyllä se Fletcherille menee ja Desmond Williams vaan pari viivalle. Nyt tuli muutama huono valinta tässä kummallekin joukkueelle. Nyt oli sellainen vaihe pelissä, että otettiin vähän huonompia suorituksia tuohon kohtaan. Ja tuossa varmaan huomaa myöskin se, että Knihtinen ei ole liigassa
juuri peliminuutteja paljon saanut, niin tulee vähän tällaisia lapsuksia ja se on ihan ymmärrettävää, koska kaveri vielä, voisiko sanoa, tällainen on tällainen junnu pelaaja. Knihtinen tuli joulukuussa 18 ikävuotta täyteen. Tällä kaudella Teemu Knihtinen pelaa nyt keskimäärin 5 minuuttia ja karat päälle ottelua kohden, mutta nyt vuodenvaihteen jälkeen, kun Kouvoilla on ollut paljon väkeä sairastuvan puolella, niin sellaista 10-15 minuuttia miehelle on kertynyt. Tänään pelataan Korisliigaa 4 paikkakunnalla, eli 3 Kouvolan lisäksi. Muissa ottelussa tilanteet ovat seuraavat. Kauhajoen Karhu, KTP Basket, vähän yllättäenkin vieraille 25-37, kun tuosta neljännestä on pelattu 7 minuuttia. Tampere Yrintö vastaan Kori Kobrat, taululla 18-26, pelattu noin 16 minuuttia. Ja sarjanousija Uudenkaupungin Kori Hait vastaan Helsingin Seagulls, tilanteessa 25-37, kun pelattu noin 18 minuuttia. Meillä taululla niukka 3 pisteen kotijohto ja Bas, Williams, Coleman, Staten ja Pounds vilppaalta sisään. Kotijoukkue Kouvolta Buckles, Kaffi, Luosmaa, Hirvonen ja Heinonen. Äsken siis Stephen Pletcher rikkoi heittotilanteessa Desmond Williamsia, joten näin ollaan vapaa heitto viivalla. Vilppailla joukkueen virheitä 3 kappaletta. Äskeinen oli Kouvojen ensimmäinen laatu. Jälkimmäinen vapari on. Menettely työntöheitolla kuitenkin lyhyeksi ja pallo Kouvokäsistä yli. Siinä oli melkein pussin paikka. Bouncin sisäänheitto Bassille. Steikkenin kautta Pounds. Pounds kolmosessa. Lyhyeksi jää edelläpallolla Michael Cuffin. Pitkä syöttö osku Heinoselle. Hyvin tulee Jyvän Steikken kuitenkin tähän pakkiin. Michael Cuffin kaaren takaa vasta palloon. Upottaa kolmen Steikon ja ero viiteen. No, hyvä näköinen hyökkäys. Tällä hetkellä molemmat joukkueet pyrkii pelaamaan aika nopeata peliä. Ja se soveltuu tällä hetkellä molemmilla. Nyt Kouvot on taas palannut tuohon paikkaan puolustukseen. Oli molemmat isot Luosmaa ja Buckles kentällä. Hyvä passikaan sisään, mutta Buckles pystyy vähän laittamaan painetta väliin, joten viimeistely 3 heti onnistui. Pounds, floater ilmaan. Jälleen hela. Aika monta helaa tullu. Se on 3. vai 4. jo tänään. Kyllä. Ja tuossa selkeästi huomaa nyt, että Vilppalla on vaikeuksia paikkaa, liikkuvaa paikkaa vastaan. Että ei meinaa löyty millään heittopaikkaa tai ei ainakaan sitten ajo paikkaa. Rakin Bucklesilla on puolestaan omat paikkansa heittoon kaaren takaa, mutta 5.3. tänään ei vielä onnistu Staten. Pallo Desmond Williamsille ja Williams päättää. Buckles hakee vielä torjuntaa, mutta ilman tulosta. Joo, tää on oikea tapa murtaa toi paikka, että saataan nopeat hyökkäystä, niin ei joukkue eri ottaa paikkapuolustusta. Osku Heinonen kaaren takaa kula ilmaan ja sehän uppoaa. Taisi olla päivän 3. heitto Heinoselle, joka tuulettelee pakkipäässä innostuneesti. Koola jälleen paikkakasassa. Pounds. Staten. Pounds. Staten. Staten koittaa rikkoa vähän kuviota. Leijappi epäonnistuu. Staten edelleen korinalla vähän ahtaalla. Pounds. Hirvonen kuitenkin heti puolustamassa. Desmond Williamsilta. Williamsilta pallon Bassille, mutta Bass ei käytä palloa maassa ja näin ollen askelee tuomittuna. Molemmilta vaihtoja. Williams ja Bass huilaamaan. Järvi ja Ojala tilalle. Ja sisään myös 12, eli Aatu Kivimäki. Yllättävän hyvin toi Kouvojen puolustus liikkuu tällä hetkellä tuossa paikassaan. Siellä ei tosiaankaan ole mahdollisuus oikein ajakkaan sinne väliin. Kyllä. Tällä hetkellä ainakin energiataso riittää. Tietysti ottelun edetessä hallinta varmasti siirtyy enemmän Vilpas suuntaan. Siinä Fletcher jo kastetun kentälle, ei ole kuitenkaan mahdollista vielä myyttämään, vaan pistetään hyparin säkkiin ja kotijoukkojen hyväksi ero jo 8 pistettä.
Joo, että Bowen peli-ilme on taas ihan erinäköinen kuin tää muutamissa matseissa Cobraa ja Pyrintöä vastaan. Että nyt taas tuntuu, että jokainen elää jokaisella solullaan tuossa pelissä mukana. Ja tota, ei tullut oikein missään kohtaa sellaista huonoa vaihdetta. Siellä on varmaan luettu joka paikasta, että nyt Vilpas 10 voittoa putkeen tulossa helposti plakkariin, kun Kouvella paljon poissaolijoita ei mitenkään voi pärjätä, ja se varmaan motivoi. Kyllä. Se oli ihan selkeästi just näin, että kun lähdetään selkeänä altavastaajana peliin, niin totta kai siinä on sellainen näyttämisen paikka. Tällä kympillä 6,5 minuuttiin saanut aikaan 5 pistettä. Miten kovin paikan Vilpas voi tässä murtaa? No varmasti yksi selkeä on tuo nopea hyökkäys, mutta tällä hetkellä kun Vilpas, vai anteeksi, Kouvo tupottaa kaikki heitot sisään, niin Vilpas ei pääse levypallon jälkeen nopeisiin hyökkäyksiinkään, vaan kyllä tuossa pitää nyt yrittää pyörittää tuota palloa tuossa kaarella ja lähtee hiukan nopeammin haastamaan tuonne paikan sisään ja sitä kautta yrittää purkaa sitä, että saataisiin kaukoheitteille tilaa. Et se on oikeastaan tällä hetkellä se Vilppaan mahdollisuus murtaa toi paikka. Mut nyt näköjään Kouvot palaa taas mieheen, kun Luosmaa on tota vaihdossa. Kyllä. Kouvisikko, Hirvonen, Heinonen, Buckles, Coffee, Fletcher, Vilppalta, Coleman, Järvi, Staten, Kivinäki, Ojala. Coleman korjaa kohti, mutta ilman tulosta siellä Buckles ja Coffee pakissa. Ylös tuolti vastuu Hirvonen. Melko helposti Staten antaa tuoda pallon yli puolen rajan. Kaaren takana Heinonen hassuttaa siinä nuoren Kivimään. Sen jälkeen korkkia ilmaa ja korkkia pohjaa. No, kova ratkaisu ottaa tuollaisen tietynlainen step back kolmosen vielä. Et ei lähde heittää tuota helppoa kakkosta, vaan astuu vielä kaaren taakse. Ja hieno suoritus. Osku Heinonen on kyllä sellainen kaveri, että aina tuntuu olevan aikaa katsoa, että missä se viiva on siellä parpaitta pienellä. Kyllä, joo. Että siitä saa kuitenkin aina yhden pinnan enemmän. Coleman puolestaan taistelee korinalla Bucklesia vastaan onnistuneesti. Ero 1 numeroiseksi. No hei, Heinonen. Kivimäki. Buckles. Hirvonen vastaa Staten. Hirvonen ajaa peintille, kaaren takaa löytyy Buckles, kolmonen raudoista ulos. 4 onnistunutta kolmosta, 5 yrityksellä siis jokin Bucklesia tänään. Staten ajaa sinne ahtaaseen välikköön, löytää tilan itselleen, viimeistely ontuu. Mies kiroaa vähän aikaa korirengasta, se ei kuitenkaan auta, toiseen suuntaan menossa jo Tuomas Hirvonen. Hirvonen halkoo kenttää, Fletcher kaaren takaa, onnistuu! Täytyy sanoa, että on kova heittopeli Kouvolla tällä hetkellä. Ja tuo hyökkäys on tosi liikkuvaa ja se on iloista, että harvemmin on Kouvolasta aikaiden tällaista peliä nähty. Kova taistelu on Buckles ja Colmanin välillä ja siitä kuittaa Buckles itselleen oletettavasti virheen, kyllä vain. Colman tekee myös hyvän työn myydessään tuota äskeistä virhettä. Tuolta Heinonen sivuun Luosmaan tupaan. Vilppaalta ensimmäistä kertaa tänään parkitilleen numero 23 Topias Kuukkanen. Ja Kouvot ottaa aika lisä. Ilmeisesti suunnittelee vähän tuota puolustusta, koska Luosmaa palasi taas kentälle ja näytti vähän, että pelaajat oli epätietoisia, että mitä pitää tuota puolustuksessa tehdä. Kouvot on paikallaan onnistunut välttämään virheet aika hyvin. Ensimmäisellä kympillä niitä tuli 5 kappaletta, mutta toisella kympillä vain 1 joukkuevirhe Vilppaa 3 vastaan. Vilpas on saanut aikaa 7 pistettä ja Kouvot puolestaan 24. Paras pistemies Kouvolta 14 pinnaa upottanut Rockin Buckles, jolla siis 4 onnistunutta 3 pisteen heittoa. Osku Heinonen niin ikään hyvin onnistunut kaaren takaa, eli 4 onnistumista tekee yhteensä 12 pinnaa. Levypallot joukkueella ovat jakautuneet melko lailla tasaisesti, niitä on otettu vähän siellä ja täällä. Vilppaalla parhaat pistemies 7 pisteessä olevat Okko Järvi ja Nathan Bass. Sieltäkään ei tilastoista erityisen mikään nouse esiin. 12 pinnan ero. Alle 100 sekuntia ensimmäistä puolikasta jäljellä. Sisään heitti tilanne.
Kouvut otti Bakulsi myös huilaamaan järven heittoja lyhyeksi. Hän ei näytä sitä Heinoselle. Bakuls huilaa siis ja Luosmaa sisällä, eli miesvartion pitää mennä, kun virhe ei ole kuin se yksi kappale joukkueen tilillä. Kafi vastaa Ojala. Kannassa Luosmaa. Hirvonen. Pallo Fletcherille. Fletcher lähtee heittoon Steikkania vastaan ja päivän ties kuinka mones hela. Se oli 4/5. Järvi. Ojala. Järvi. Ojala. Steikkani. Steikkani lähtee heittoon, kun mitään ei oikeastaan tapahdu ja Hirvonen nappaa levypallon. Joo, ja siinä se oikeastaan se ongelma onkin, että mitään ei tapahdu. Sitten otetaan tällaisia heittoja, niin ei oikein hyvää hyökkäyspeliä. Toiseen suuntaan Tuomas Hirvonen laittaa kolmosen ilmoille. Näin ollen viimeinen pallohallinta jää Kouvoille. Vielä kun tuo kolmonen onnistuu, niin ero jo 15. Kuukkanen. Järvi. Kuukkanen. Topias Kuukkanen. Ensimmäinen pelitilan heitto. Selvästi kierro levypallossa. Levypallon lopulta Kouvo käsi, kun Holmanilla pallo pomppii poskeen ja kahden käden kautta valkopaidoille. Hirvonen jälleen kolmosessa. Nyt jää lyhyeksi ja levypallo Coleman. Coleman ei lähde pelaamaan nopeasti, vaan... Joo, en tiedä. Kello kuluu loppuun ja... Tämä ehkä kuvaa. Ja prosentin ollessa 65, että tällä heittopelillä kun loppu jaksot menee, niin ei ole voittajasta epäselvyyttä. Et se on varmasti se suurin ero. Ja mielenkiintoista myöskin nähdä tähän, mitkä Teikäläinen on poiminut nämä osa-alueet, niin Rakin Bakles ja Luosmaan Miikka ei ottanut yhtä ainuttakaan levypalloa, joka sinällään on jännä juttu, mutta taas toisaalta, että kun Kouvot on pelannut hyvää paikkapuolustusta, niin nämä vilppaan heitot on ollut joko aika monta helaa, tai sitten ne pompannut vähän kauemmas tuolta korilta ne pallot ja pienet miehet on itse poiminut. Mutta kyllähän tuo Kouvon heittopeli on ollut kovaa ja samaa myöskin tämä liikkuva paikkapuolustus, johon Vilpassa ei ole löytänyt lääkkeitä. Coleman korin alla, palloa kaaret takaa, Desmond Williams vasta palloon, sieltä onnistunut kolmannen Koris Liigan joulukuun pelaajalle. Kouvot lähti tälle kolmannelle kympille siis kahdella isolla, eli Kouvot tähän mennessä pelannut paikkapuolustusta, mikäli siellä on samaan aikaan ollut parketilla Rakim Bakuls ja Miikka Luosmaa. Luosmaa juuri pallossa. Pallokorinalle leikkaavalle Michael Topille, Oppojärvi jäljessä ja Kafi kuittaa. No, se oli hieno syöttö Luosmaalta, että pystyi laittamaan tosta ja pallon maan kautta suoraan sinne käteen. Oli Mikko Luosmaalta toinen maan kautta passi, joka päättyy viimeistelyyn. Juvan Steitten päivän 8. pelitilanne heitto, niistä onnistuneet ainoastaan 2 kappaletta. Steitten oli ahkerin heittäjä vilppaan puolelta ensimmäisellä puoliskolla. Korinalta haetaan Bucklesia, pallo punaisista käsistä yli ja Kouvot päätyrajalla. Heitto kello 12. Sivuraja tai päätyrajan antaa Hirvonen Bucklesin käsiin. Kulmassa Bakuls. Ei lähde heittoon tällä kertaa, ei siitä olisi paljon iloa ollutkaan, kun kantapää on viivan päällä ja Vilpas jatkaa sivurajalla. 14 pisteen ero, Otto Järvi. Järvi puolustaa Kaaremitissa Luosmaa. Steikken pelaa postiin, jossa Fletcher puolustaa Colemania. Desmond Williams, toinen kolmonen ilmoille. Ja toinen kolmonen pussiin. Nyt on kovin heittoja. Kafi oli tuossa näennäisesti mukana tuossa heitossa, mutta nosti vaan käden pystyyn, että oli vähän liian kaukana. Ja se oli kyllä hieno heitto. Fletcher, kaaren takaa heittoa ilmoille. Ei tulosta levypalloa Otto Järvelle. Niin kuin huomioon, niin ensimmäistä kertaa, että Hirvosen tuodessa palloa ylös, Juvan Steitten laittoi vähän painetta ja koitti väsyttää sairastellutta miestä. Varmasti näin ja ottaa nytkin ylhäältä kiinni, että kyllähän se selkeästi on se asia, mitä tässä jo mietittiin ennen peliä, että Iisalo varmaan lähtee prässää Hirvosta ylhäältä, mutta ei tapahtunut mitään, mutta ehkä nyt sitten puoliajalla hippasi, että näinhän sitä kannattaa Hirvosta puolustaa. Ero kaventunut 15-9 pisteeseen ja tässä vaiheessa Kouvoille aika lisä. Joo, mutta hetihän siinä tapahtui näin, että Vilpas sai hienoa kaksi onnistutta kolmosta tossa ja sai pikkasen enemmän painetta luettu puolustukseen. Ja sen jälkeen Kouvoilla heti ote hiukan herpaantui ja tuli muutama
heikko suoritus, että kiva katsoa nyt, että mitä toi Poikola tuolla vaihtopenkillä keksii. Nathan Bass tuli ryminällä otteluun sisään ensimmäiseen kolmeen pelaamansa minuuttiin 7 pistettä, mutta sen jälkeen ei oikein saanutkaan sitten mitään aikaa, muutama heittoyritys kyllä, mutta sen jälkeen mieskin kylmeni ihan kokonaan. Nyt hän istuu penkin puolella, virppaa viisikkona. Joo, pitää muistaa, että oli käytännössä yhtä heikko kuin koko virppaan joukkue, että ei ollut mitenkään poikkeuksellisen huono, vaan noudatti sitä koko joukkueen ilmettä. Nyt Vilpas prässää, ottaa tämmösen paikkaprässin tuolta ylhäältä. Stetten ei aivan saa tätä katki. Kafi tarjoilee, Matus päättää. Nyt siellä on Kafi tontissa. Ei erityisen kivulia näköisenä odottavaa, että joku tulee miehen poimimaan sieltä parketilta ylös. Kouvojen puolesta sieltä toivoa, että enempää loukkeja ei tähän hätään tule. Se saattaa muuten olla Vilppalakin pikkainen tämmöinen yllätysmomentti, että täällähän ei taida yhtään Vilpas kannattaja olla paikalla. Hän on tottunut taistelemaan Vilpas Ultrasin huutomyrskyssä ja varmaan vähän outo tilanne. Kyllä. Tietysti keskiviikkoottelu ja se on vähän haastava. Kouvola ja Salon väliä ei välttämättä ihan helposti arkeena päästä. Kukapa nyt ei Kouvola haluaisi tulla viikollakin. Kyllä. Mainetta on parempi paikka. Sen tietää myös salolaislähtiön Sami Laaksonen. Parinalla Coleman vastaan Bakuus. Coleman koittaa pelata kaaren taakse, mutta tämä syöttö katkeaa Tuomas Hirvosen käsiin. Joo, on suhteellisen puutteelliset nuo liikkeet ollut ainakin tänään Colemanilta, että ei ole onnistunut noissa. Hirvonen puolessa kentässä Staten antaa paineen. Bakuus siis kiriini, Bakuus rullaa koria kohti. Hirvonen jälleen laittavinaan älläriä, mutta koittakin floatterilla palloa kuppiin. Kapi katkaisee tämän Vilppaan nopea hyökkäyksen, ottaa siitä itselleen virheen. Se on Michael Kafille kuitenkin vasta ensimmäinen henkilökohtainen virhe. Kahden virheen miehiä, Rocky Buckles ja Steven Pletcher. Vilppaalla taitaa Juho Nenonen olla kolmessa virheessä. Ero 11, Syvän Staten pallossa. Järvi. Staten rullaa koria kohti. Lähtee hypäriin maalattulta alueelta. Tämä tippuu. Ero 1 numeroiseksi. Joo, hyvä näköinen hypäri, että lähtee aika korkealta. Noinkin pieneksi mieheksi, niin löytyy pomppua. Ihan kiitettävästi. Kafi. Heinonen ja Ojala taistelevat siellä pallottomassa tilanteessa. Ja Matias Ojalalle kuitetaan tästä tilanteesta virhe. Joo, ottaa siinä. Heinosen ihan selkeästi syleilyy ja ihan selkeä virhe. Kapi huilaamaan. Teemu Knihtinen sisään. Sivuja antaa Fletcher. Knihtinen vastaan Ojala. Buckles. Pallo Hirvoselle. Jälleen Buckles. Kaaren takaa heittoa ilmaan. Pitkäksi menee. Uusi pomppu raudasta. Menee kuitenkin Desmond Williamson käpälään. Okko Järvi nostaa siinä Heinosen ilmoille. Leijappi jää vähän lyhyeksi, mutta siellä on Alonzo Coleman siivoamassa roskat sisään. Ero enää 7 pistettä. Knihtinen pallo Fletcherille. Fletcher maan kautta kaunis passi Rockin Bucklesille. Buckles käyttää vielä kertaalleen pallon maassa. Desmond Williams pelaa sitten tämä pallon päällystä yli. Siinä olisi melkein voinut suoraan laittaa palloa kuppiin. Olisi voinut laittaa, että otti ihan turhaa ton harhautuksen ja ton yhden pompun tosta. Ja sitä kautta joutui pikkasen ehkä huonon tasapainoon ja se pomppu ei lähtenyt tosta enää oikein hyvin ilmaa. Että Fletcherit, oli hyvä peli. Nenonen sisään. Kuten myös Osko Heinonen. Anteeksi, vaikka Kapi. Hirvonen huilaamaan, Matias Ojala huilaamaan. Kapi kolmosta ilmaan. Ja kolmosta pussiin. No, se oli kova heitto Kapilta. Näytti siltä, että Kouvojen hyökkäys on tosi pysähtynyt. Ja kukaan ei liiku mihinkään. Ja toi Kapilta kova ratkaisu tuohon kohtaan. Sitten Arpo siinä heiton kanssa ajaa sisään. Sen jälkeen hypäriä ei tulosta. Alonzo Coleman levypallossa. Kafi ottaa hyvä puolustusaseman pallokaaren taakse. Järvi pyytää palloa. Williams lähtee kuitenkin koria kohti. Ja Desmond Williams oikealla kerralla viimeistelee.
tyylikäs viimeistely. Cuffy hakee korinalta Rakim Bucklesia. Siellä Nenosen näpit välissä. Järvi koittaa pitää pallon sisällä, siinä kuitenkaan onnistumatta. Tuolta Miikka Luosmaa Bucklesin tilalle. Vilppalta sisään bounce ja Järvi mehulle. Cuffy sisään heitto Fletcherille. Cuffy vastaan Coleman. Cuffy lähtee heittoon. Varpaat viivalla, kahden pisteen arvoitusta. No ja tosi kova heitto jälleen. Siellä ei oikeastaan hyökkäyksen muu liikkunut, kun Luosmaa paini sen Nenosen kanssa korjalla ja muut ihmetteli ja katteli. Ja tosi kovi ratkaisuita tällä hetkellä Cuffy ottaa. Nenonen. Tällä Pountsille. Haustalla sisään, Nenonen vastaa Luosmaa, Nenonen kaatuva hypäri, ja joo, Nenonen pussittaa. Tyypillinen Nenosmainen heitto, vähän tuollainen kaatuva heitto taaksepäin, ja hieno kori. Kiihtiseltä pallo Heinoselle. Cuffy. Cuffy peruuttaa uutta settiä kuntoon. Keskellä baana auki, kulmassa vapaana Teemu Knihtinen, joka lähtee kolmoseen. Ja Teemu Knihtinen laittaa löylyä Manskarin yleisöön. Se oli hieno heitto, se oli hyvin pelattu tilanne ja Knihtisen oiva ratkaisu. Korinalla Heinonen ja Nenonen. Joo, yllättäen Nenonen on siellä, missä tapahtuu. Tulee tosi kovaa noihin tilanteisiin ja siellä on vähän tällaista käsikynkkämeininkiä vähän joka tilanteessa. Täällä selostamassa vähän hymyilyt, se on hauska. Neponen takaisin. On ehdottomasti. Luosmaa taklausta Colemania ja siitä Koolta tuossa Bucklesin sisään. Koot siirtyy kahden ison taktiikkaan. Steven Fletcher penkin puolelle ja nyt siellä Luosmaa ja Buckles siivoamme korin alusta heiton Nenoselle. Pauls lähtee kolmoseen ja sieltä Kotkan poika naulaa. Joo, kova veto tähän kohtaan. Heitto ei ehkä ole niitä maailman kauniimpia, mutta yllättävän tehokas. Knihtinen Cuffylle. Cuffy vastaa Williams. Cuffy tuplataan. Bucklesille jää tilaa. Ja Lucky Bucklus onnistuu kolmanpisteen heitossa. Siellähän se lepää. Siinä vähän tuulettelee ja pyörittelee ja näyttelee vähän puolustuskuvioita. Mikä siinä on näytellessä? Oli viides. Viides kolmonen Rocky Bucklesille. Juho Nenonen kolmepisteen heitossa. Lyhyeksi jää. Vielä odotellaan Nenosen lämpiämästä. Tässä kohtaa Desmond Williams nappaa puolessa kentässä virheen. Ja tappeli 6. Mutta molemmilta saadaan vaihtoja. Bas ja Järvi sisään Vilppaalta. Staten ja Coleman ulos. Kouvolta Tuomas Hirvonen ja Steven Fletcher sisään. Miki Heinonen. Heinonen ja Knihtinen siirtyvät Kouvolta yli vuoroon. Hirvonen haastaa bouncea. Kulmassa Buckles. Ja olisiko siinä päivä kuudes? Ei sentään. Levypallo Desmond Williams. Onko Järvi? Järvi vastaa Fletcher. Fletcher laittaa oven kiinni. Fletcher siinä roikkuu vähän Järven oikeassa kädessä ja kuittaa itselleen kolmannen henkilökohtaisen virheen. Ja ihan turha lähtee jahtaa Järveä tänne ylöspäin, koska puolusti erittäin hyvin tuon Järven ajon pois. Ja sitten lähtee ihan turhaan innostuneena siinä jahtaamaan tuonne yläkentälle. Niin. Vähän turha virhe. Järvi. Bounce. Bounce lähtee jälleen kolmoseen. Ja toista kertaa putkeen. Bounce vähän aikaa katselee ja se on kova heitto. Kova heitto. Näyttää Vilppankin hyökkäys, että olet todella pysähtynyt tuota paikkaa vastaan. Mutta nämä on jäätäviä heittoja. Fletcher vastaa Williams. Ollaan postiin, jossa Buckles vastaa Bass. Siinä Bass selvä kontakti käteen ja virhe tilille. Päädystä jatketaan. Nenosen nimi kuuluu sieltä jälleen katsomaan kommenteista. Osku Heinonen Kouvolta sisään. Päätyraja antaa Hirvonen. Pallo Bucklesin käsiin ja Hirvosen kautta puoleen kenttään. Heinonen ja päivän viides heitto.
tällä kertaa tulee epäonnistuminen. Se on Heinoselle ensimmäinen epäonnistuminen. Kaari takaa. Miikka Luosmaa hakee riistoa Nenoselta ja siitä hänelle virhe tilille. Joo, ja sekin oli vähän tällainen huolimaton turha virhe. Et ihan turhaa tuossa kohtaa lähtee hakemaan riistoa, koska kyllä se aika moni nyt tietää, että Nenoselta ei tuossa kohtaa palloa enää kädestä viedä. Ja tuo oli kuitenkin tuolla omassa hyökkäyspäässä, niin turha virhe sekin. Se oli Kouvojen viides joukkueen virhe, joten Vaparille mennään. Miikka Luosmaalle se oli puolestaan kolmas virhe. Mitä pidemmälle ottelussa mennään, sen hankalammaksi homma oletettavasti Kouvoilla muuttuu. Joo, kyllähän Vilpas taas pikkuhiljaa hivuttautuu pelin mukaan. No se jälkimmäinen huta. Ero on kuitenkin puolittunut siihen 7 pisteeseen. Puoliajallahan sitä oli 15 pinnaa. Jälleen melko vapaasti saa Hirvonen tuoda pallon hyökkäyspuolikkaalle. Luosmaa. Hirvonen lähtee pelaamaan. Miikka Luosmaa. Rikottu pelaaja. Häntä rikkoo Michael Bounce. Luosmaa taas pelastui itsekin vähän siinä, että näytti tilanne siltä, että olisi saattanut ottaa hyökkäin virheenkin jopa tuossa. Se kävi oli vähän mielessä jo. Joo, oli vähän tollanen liikkuva screenin alku ainakin tuossa tilanteessa. Luosmaa huilille, Steven Pletcher sisään. Kaffi. Kaffi vastaan Bas. Kaffi lähtee heittoon. Lyhyeksi jää, levypallo on Järvi. Bounce. Bas rullaa korin alle. Bounce lähtee kuitenkin heittoon. Levypallo Michael Kaffi. Kolmas ei mene putkeen, Pouncilta sisäkaaret. Steven Pletcher vapaa kolmonen ilmaan. Kierroksi menee. Levypallo Pouncin käsien kautta Heinoselle. Kaffi haastaa Williamsia. Työntää olkapäällä pilaa. Ei onnistu kuitenkaan viimeistelyssä. Desmond Williamsille virhe ja Michael Kaffi vapaa heitto viivalle. Nyt oli Kaffilta röyhkää ajoa, että Williams jää auttamatta tuossa matchupissa kyllä vähän liian köykäiseksi. Michael Kaffi Lapualla viimeisimmässä vieraspelissä otti 5 vai 33 peliminuuttia vain 4 heittoa, joka vähän ainakin meikä poikaa. Tänään niitä yrityksiä on ollut selvästi enemmän. 15 pinnaa on Michael Kaffilla plakkarissa, 3 onnistumista kaaren sisältä ja 3 kaaren takaa. Siihen päälle vielä 6 levypalloa, joten nyt näyttää paljon enemmän sille Michael Kaffille, jota on tällä kaudella Kouvolassa nähty. Ensimmäinen vapari lyhyt. Vilpas viisikko 9 Ojala, 8 Bounce, 3 Staten, 14 Järvi ja 7 Nenonen. Kouvolta 22 Pletcher, 6 Buckles, 24 Kaffi, 4 Hirvonen ja 10 Heinonen. Kaffi jälkimmäinen sisään. 2 viimeistä minuuttia tämän kympin osalta lähtee rullaamaan alaspäin. Staten, Bounce, Ojala. Ojala korinalle, jossa Nenonen viimeistely ontuu. Hip in epäonnistuu myös Ojalalta. Joo, ei ole ollut tänään Ojalankaan paras päivä, että onko tehnyt vielä yhtään korjaa. Tuossakin niin sai aika hyvin ton tilan luotu tuohon itselleen, mutta ei se tippaus sitten hän osu mihinkään. Puolessa kenessä Heinonen. Sitten puolustaa nyt Hirvosta. Hirvonen lähtee heittoon. Lähellä käy. Ei riitä. Levypallo Juho Nenonen. Joo, Kouvojenkin hyökkäys aika vaikea näköistä. Tällä hetkellä ei saada luotua oikein minkään näköistä tilannetta. Vapaa kolmenen jälleen Ojalalta, mutta ei vieläkään löydy tehoja hyökkäys päässä. Ojala tänään tosiaan 0 kerhossa. Kaffi vastaan Ojala. Bakous Hirvoselle. Hirvonen Pletcherille, Pletcher vapaaseen hypäriin, pitkäksi menee, kova taistelu levypallosta, Rakin Bakos sen nappaa, tuo ei levypallo punkku. Pletcher rauhoittaa, Pletcher älläri passia ja Rakin Bakos! Se oli hieno peli ja kyllähän tästä Bakosista alkaa pikkuhiljaa tykkää jopa meikäläinenkin, että on kyllä värikäs jätkä. Nenonen, Staten, vapaa kolmonen. Ei kulje Statenin heittoa, että vähän tuskailee itsekin tossa joo, että ei osu. Heitto hyökkäys kello melko lailla samoissa.
pisteessä. Pallon hallinta siis jäämässä Kouvoille. Hirvonen Bucklesille. Buckles käyttää vielä pallon maassa. Lähtee koria kohti ja vasemmalla kädellä viimeistelee. Letcher koittaa siinä kalastella Juhonen osille virhettä. Sitä ei kuitenkaan tällä kertaa hänelle suoda. Joo, ei siinä mitään virhettä olla. Turhaa tuossa kalastelee, mutta oli Bucklesissa taas jäätävä ajo tohon. Että meillä se on verittää ton leipäheiton tosta, mutta lähti ajaa ja hieno suoritus. Olis kaveri on tänään jo vääntänyt pointseja, että on ollut ehdottomasti niin kuin Kouvoin paras yhdessä Osku Heinosen kanssa. Onko nyt 19 vai 21, riippuu siitä, no 21 vai onko peräti 23 tässä, kun meillä tietotekniikka vielä vähän aikaa päivittelee. 23 Rakiin Buckles ja kuten totuttua, niin 15 niistä on tullut kaaren takaa. Joo, se on kova suoritus. Steven Pletcher on yleensä nähty miehenä, joka laittaa pallo kaaren takaa. Tänään vain yksi yritys kaaren takaa ja Pletcheriltä poikkeuksellisen epäitsekäs peli. Joo, on pelannut tänään hyvin, että antaa tosi maukkaita syöttöjä ja tota, on yllättänyt varmaan tällä hetkellä kaikki, ketkä täällä salissa tota peli katsoo, että on ollut tänään epäitsekäs. Melko vähälukuinen yleisö tänään Kouvolan Manskarilla. Mahdollisuudet jopa tonnin alitukseen. Viime vuonnahan nämä kaksi joukkuetta olivat nimenomaan Korisliigan yleisökeskiarvoissa kärkijoukkueita. Vilpas taisi olla yhdellä katsojalla keskiarvossa edellä. Salossahan on jatket. Ja keskiarvo hienosti päälle 1500. Perjantaina Vilppaalla seuraa kotiottelu Kahojen Karhua vastaan ja silloin Nenosen paluu kotiyleisön eteen. Siinä mikäli tekemistä ei satu olemaan, niin ehdottomasti fansiittien päälle tai vaihtoehtoisesti jopa paikan päälle. Joo, taitaa sali olla täynnä, kun Öljylanne siinä tota, katsomon edessä pyörii ainakin matsin tota, jälkeen ja ehkä siinä matsin aikanakin. Että tulee olemaan huikea karnevaali. Kyllä. Punapaitaisten kvintetti Staten, Ojala, Coleman, Järvi, Williams. Valkopaidat Kafi, Hirvonen, Heinonen, Luosmaa ja Pletcher. Heinonen pallossa. Luosmaa kaaren nupissa. Pallo Hirvoselle. Kouluhyökkäys vähän seisoo. Ainoa joka liikkuu on Luosmaa. Hirvonen edelleen appelsiini käsissään, floutteria ilmaa ja floutteria pohjaa. Oli tosi hieno peli Hirvoselta, että maltto haastaa ja rauhoittaa tilannetta. Ja oliko siinä Desmond Williams vai oliko siinä tota kolman tasolla siinä edessä ja ei lähtenyt edes haastaa tota heittoa. Staten jatkaa ahkeraa heittelyä. Vailla tulosta. Hirvonen Heinoselle. Heinos puolustaa Coleman korin alla, Luosmaa ja Järvi. Luosmaa lähtee koria kohti, vähän hankalaa pallohallinnan kanssa ja sen jälkeen molemmilla pallo käpälissä. Ja pallo käsissä. Joo, siinä on Williamsilta hyvä puolustus, se tuo päätyrajan puolelta tuplaamaan ja Luosmaa ei sitä tilanne tänään jää jo tuohtaiseen paikkaan ja siitä tota, pallon menetys. 14 pinnaa kotijoukkueen johto Järveltä Stetterille. Ja Williams, Desmond Williams 3 pisteen heitossa. Pitkäksi menee levypallo hakemaan ja Sojala, Ohko Järvi vapaa kolmonen. Pitkäksi taas. Ja tää on tätä peli, mitä paikka niin kuin haluukin, että vastustaja heittää kolmosiin. Ja tässä tilanteessa Sojala joutuu rikkomaan Pletcheria, joka matkaa vapari viivalla. Kyllä Kouvot pelaa fiksusti ja mahtaakohan tässä olla käynyt sellainen perinteinen taas, että Vilpas katsoo ennen peliä, että kavereita puuttuu melkoinen määrä rosterista ja se hiukan lamannuttaa sitten omaa peliin valmistautumista. En tiedä, mutta on ollut tänään kyllä tosi, voisiko sanoa jopa aneminen. Vähän samantyyppinen kuin Kataja oli täällä ennen uutta vuotta. Kouvot on ohuella mennyt ja isojakin tappioita on tullut. Pyrintöä vastaan kotiparketilla 18 pinnaa tauluun. Kobria vastaan vieraissa 20 pinnaa.
pakkasen puolella, mutta sitten Katajaa vastaan selvä 10 pinnan voitto ja nytkin sarjakärjessä Seagullsin kanssa oleva Vilpas tällä hetkellä 16 pinnaa takana. Järvi korin alle, jossa paikassa Matias Ojala ja nyt sieltä löytyy saumaa, että se on just tällainen molempiaikainen liike, että lähdetään ajaa ja toinen liikkuu siellä taustalla ja se oli hyvin pelattu Järvi Ojala akselilta. Heinonen osuulee! Päivän viides onnistunut Desmond Williams vapaaseen kolmoseen. Se on lyhyt, Alonzo Coleman tippaa levypallot Josku Heinoselle. Skafi. Heinonen jälleen kaaren takana vapaana, tällä kertaa selvästi lyhyt. Levypallo Coleman, Coleman korin alle leikkaavalle Williamsille. Viimeistely kuitenkin epäonnistuu tästä Allari-passista ja vaikeaa on Vilppala tällä hetkellä. Joo, Vilppala on tosi vaikea, että vielä enemmän tuohon Hirvosen pitäisi pistää painetta. Desmond Williams ottaa siitä virheen. Lättää näillä Osku Heinosta. Molemmilta vaihtoja. Luosmaa ja Knihtinen Kouvolta. Vilppalta Niemistö, Nenonen ja Bas. Sekä myös Pounds uutena sisään. Joo, Bakles menee kanssa vähän huilaamaan tonne. Tois vielä aavistuksen kovempi pelaaja, jos pystyisi ottamaan levypalloja. Että tossa on muutaman kerran Vilpas on päässyt aika helposti hakemaan hyökkäys levypalloa, kun on aika hepponen pelaaja. Vilppi löytää vapaa paikan screenin takaa ja siitä kolmannen säkkii. Ero 20 pinnaa. Desmond Williams. Korinalla Bas. Bas nostaa Luosmaan ilmaan. Pounds. Ei ota heittoa, ei aja, vaan hyökkäys jälleen pysähtyy ja sen jälkeen haetaan kentän halki passia ja siinä Knihtinen välissä ja Tuomas Hirvonen saa rauhassa tuoda pallon taas ylös. Fletcher. Pallon Luosmaalle. Hirvonen pallon käsittely vuoroon. Hirvonen korin alle Knihtiselle ja komea torjunta Nathan Bassilta tähän väliin. Oli hyvä torjunta, mutta oli kyllä loistava syöttökin Hirvoselta tuohon tilanteeseen, mutta siinäkin Knihtinen jäi vähän ehkä pieneksi tuossa tilanteessa. Mutta tässä huomataan hyvin, että joo, kun puolustaa liikkuvaa paikkaa, niin kuinka vaikea sitä on murtaa, jos heitto ei kulje. Kuulta, Buckles ja Kapi Parkinille. Buckles Hirvoselle. Hirvonen lähtee heittoon, kalastelee siinä ehkä enemmän virhettä. Williams lähtee hyökkäämään koria kohti Miikka Luosmaalla, hyvä puolustusasema ja onnistunut pakki. Joo, melkoinen tilanne oli, että siinä ei tullut minkäännäköistä virhettä siinä ja nyt ilmeisesti ottaa Tekun Iisalo, tai olisiko penkki ollut jopa, että ei taida olla Iisalo kuka ottaa Tekun, vaan penkiltä joku alkaa huutelemaan, että olihan se kova kontakti, mutta en tiedä sitten olisiko ollut hyökkäjän virhe vai puolustajan virhe, että lopputulos kuitenkin sama. Siinä Williams lähti kahta puolustajaa. Joo, eihän siinä ollut mitään. Ja haki ehkä niin, ei siinä ollut mitään mahdollisuutta päästä korille. Luosma on kuitenkin noissa tilanteissa aika hyvä, että pysyy paikallaan ja ei lähde sinne laittaa käsi kroppaa, vaan pysyy pystyssä tai suorana ja sitä kautta pelasi hienon puolustuksen. Kapinnan. 6 minuuttia ja ero 21 pistettä kotijoukkueelle. Buckles Kapille. Kapilla vähän. Hänen kahden käden. No, en tiedä. Alakautta heitto. Alakautta floatteri. Kivimäki peintille. Palloa kulmaan. Nenonen kolmosessa. Noi, sieltä löytyy Juhani. No niin, tuttu heitto. Vähän aikaa näitä jo odoteltiinkin. Knihtinen.
vastaa Williams. Pallo Luosmaalle, Luosmaa Hirvoselle. Hirvonen rauhoittelee. Koot pelaa mielellä pitkiä hyökkäyksiä tässä kohtaa. Hirvonen korjaa kohti vasemmalla kädellä ikkunan kautta pallo sisään. Joo, ei siinä ei riitä tosta tilanteessa Nenosen jalka mitenkään, että Hirvonen on vaan yksinkertaisesti niin paljon nopeampi ja apupuolustus ei toiminut tos yhtään. Ja nyt pelataan taas paikka puolustusta. Pikku high-low peliä Bass viimeistelee. Ja aika lisä Kouo. Neljä pinnaa saldona. Kuusi pinnaa saldona vilppaalla tältä ratkaisevalta kympiltä, eli takaa jo ei aivan ole lähtenyt käyntiin. Ei ole lähtenyt käyntiin missään kohtaa. Jossain kohtaa se näytti jo hyvältä vilppaan kannalta, että se oli siinä seitsemässä pinnassa se ero, mutta jotenkin on tosi halutonta. Hyökkäyspelaaminen on aika seisovaa, tyydytään kolmen pinnan heittoihin ja paikassa niin pallon pitäisi laittaa nopeasti liikkeelle ja lähteä haastaa ja pallon leikkauksiin ja Vilpas ei pystynyt oikeastaan tekemään yhtään mitään hyökkäyspäässä ja puolustuksessakin on ollut vähän vaikeaa. Tietenkin on ollut se, että Kouvothan on heittänyt tosi hyvin, mutta ei ole myöskään ollut se, että Hirvosessa ei ole kauhean kovaa painetta ollut ja Tumppi on jaksanut koko pelin vääntää hyvällä sykkeellä. Olisiko Joonas Iisalon pitänyt nähdä, että Kouvot lähtee varmasti paikalla tähän ja miettiä ratkaisut jo ennen peliä ja onko niitä mietitty? Meikäläinen ei koripallosta mitään ymmärrä, Sami Laaksonen. En tiedä sitä, että toi pelaava rosterihan pitää ilmoittaa jo veikkauspelien takiaankin vähän aikaisemmin. Onko se 12 se takaraja siinä ja kyllähän se, että kun se näkee, että se on 8 pelaajaa, joista kaksi on tällaista junnukaveria, niin kyllähän siinä pitäisi niin kuin miettiä, että varmaan Kouvot lähtee kokeilemaan jotain muuta kuin perinteistä miestä. Mut mä en sitä välttämättä usko, että Vilpas on tätä eilen pystynyt harjoittelemaan tätä paikkajuttua. Koska Kouvothan ei ole pelannut paikkaa tällä kaudella. Ei taida olla yhtään pelannut. Ei tule mieleen ainakaan. Fletcher. Viimeinen 5 minuuttia lähtee rullaamaan. Michael Kafi haastaa Niemistöä. Kafi kaatuvaan hypäriin. Levypallo Niemistö. Aatu Kivimäki. Nenonen korin alle. Ei tilaa syötölle. Kivimäki ajaa itse pohjaa ja viimeistelee vasemmalla kädellä. No hyvä ajo. Ennakkoluuloton. Ja hieno viimeistely vielä vasurilla. Kafi puolessa kentässä. Hirvonen vastaa Kivimäki. Aikaa 10! Luosmaa korin alle, siellä olisi Kivimäki hänellä kaverina. Jätetään vastuu kuitenkin Hirvoselle, joka haastaa Juhonenosta ja puoli askelta etumatkaa ja pila viimeistelyllä. Joo, se Tumppi vie nyt Nenosta tossa, että on yksinkertaisesti vaan liian nopea ja en ymmärrä, miten tuo tilanne aina päätyy tohon, että Vilpas vaihtaa sitten, että Nenonen on loppupelissä tossa Hirvosta vastaan, että jos vähän heikkoa puolustusta. Nyt siellä menee vähän kovempaa kyytiä Desmond Williams tonttiin, siinä virhe Miikka Luosmaalle. Taitaa olla Luosmaalla jo neljäs henkilökohtainen virhe. Joo, ja saa aika kovan iskun tuohon polveen. Taisi osua Luosmaan jalka siihen. Luosmaa ja Hirvonen huilille tilalle, Heinonen ja Knihtinen. Kouvot siis 8 miehellä liikenteessä. Ainoa pelaaja, joka ei ole vielä kentällä käynyt, on numero 14, Niki Ahola. Kouvolan oma poika. Yleisö kyllä se tykkää näkemästään. Joo, ja Iisalo ottaa tos tekun vielä, että on, voisiko sanoa, muistuttanut vähän turhaa tässä koko pelin aikana edetessään. Ja tossakin niin kävelee suoraan kentälle ja jotain asiaa näyttää tuomarilla olleen, mutta eihän tää niinku tuomaripeli ole missä kohtaa kaatunut. Että ehkä enemmänkin pitäisi keskittää huomio tohon Vilppaan joukkueen tekemiseen.
vilppaa viisikkona. Kivimäki, Niemistö, Bas, Kuhkanen ja Nelonen. Kouvolta Kahi, Buckles, Knihtinen, Ledger ja Heinonen. Tekuvapari onnistuneesti sukkaan. Edo 20. Pallohallinta Kouvolla ja viimeinen 4 minuuttia menossa. Tässä hallissa näiden kahden joukkueen välillä on nähty ihmeellisiä nousuja, mutta tänään ei sellaista ja oikein uskalla ennakoida. Manskarihan tunnetaan vaikeana paikkana Salon Vilppaalle. 15 viimeisintä ottelua täällä ja niistä Vilppaalla ainoastaan yksi voitto. Silloin katkesi useamman vuoden mittainen voitoton putki täällä, kun helmikuussa Vilpassa runkosarjassa Kouvot onnistui kaatamaan 90-92. Tänään ei siihen tilastoon saada punapaitaisille yhtään. Merikkafi ottelee siinä Nenosen kanssa. Levypallon, Buckles tippaa Pletcherin käsi, Pletcher koria kohti. Tällä kertaa ei ota syöttöä, vaikka siinä on takaavassa vapaana Buckles. Toittaa itse viimeistellä ilman tulosta. Kivimäki, Kuukkanen. No niin, Isalo ottaa taas tekoon. Lähteekö jo? Taisi lähteä katsomon puolelle, että tää lähtikin suoraan kävelee koppiin, että kunnas tota tilannetta, että Nenonen taistelee korjalla sieltä tota kenen kanssa, Heinosen Oskun kanssa, ja saattoisin vähän virhettä olla, mutta ihan turhaa lähtee Isalo sit kommentoimaan, ja ei muuta kuin suihkuu. Eipä olisi pari tuntia takaperin uskonut, kun Nuhainen ja Rampa Kouvot lähti kapealla kokoonpanolla Nenosalla vahvistunutta Vilpasta vastaan pelaamaan, että taululla seisoisi tässä kohtaa 20 pinnan ero. Ei. Sen olisi voinut kuvitella, mutta ei kotijoukkue. Joo, ei. Tätä ei varmasti kukaan odottanut, että tässä tulee näinkin selvä matsi. Ja että Kouvot pelaa näin ilosta ja vapautunutta korista, niin tää on ollut sinällään niin kouvolaisille kyllä hyvä ilta. Kouvot on aika lailla hampaat irvessä tällä kaudella joutunut vetämään. Kotihallissa voittoja on tullut ihan mukavasti, vain muutama tappio täällä. Mistään ilo on tähän peliin löydetty, ja vastakysymys, että minkä takia Kouvolla on tällä kaudella ollut niin vaikea? No varmasti ilo on varmaan löytynyt siitä, että rosteri on suhteellisen kapea ja jokainen on ymmärtänyt sen, että pitää pistää koko kroppa peli tänään, että jos tästä jotain peli saadaan. Ja kun kaikki se on jotain telkkäri tässä katsonut ja nähnyt täällä paikan päällä, niin ei täällä ole yhtään alisuorittajaa tässä. Kaikki on pelannut aivan loistavan matsin. Tässä on iloisuutta ollut, epäitsekkyyttä ja hienoa pelaamista. Ja kyllähän Kouvolla on varmasti vaikeutta ollut se, että on ollut Luosmaa pitkään poissa, ei ole ollut selkeää isoa miestä korjalla, on ollut vähän hankaluuksia vahvistuksen kanssa, Hirvonen on ollut loukkaantuneena tai sairaana, ja voihan tässä selitellä vaikka kuinka pitkään. Nyt taas näyttää hyvältä, mutta nyt tämä ilo pitää säilyä ja pelaajien ymmärtää, että pitää laittaa kroppaa peliin. Nenonen hakee siellä kontaktia Bubblesiin, mutta tästä tuominaan vain askel Rike. Rikulaine ensimmäistä kertaa tänään parketille, ja Vilpas menee Junnu Nipulla. Ainoa poikkeus on vähän kokeneempana Juho Nenonen, jota tässä koitetaan oletettavasti peluuttaa takaisin Korisliigan pelirytmiin. Nenonen siis Etelä-Amerikassa reilun 8 kuukauden stintti tässä välissä. Korea kohti Kafi, ei tulosta, hyvä puolustus Nenoselta. Levypallo hakee Joakim Buckles. Hirvonen vastaa Kuukkanen. Ja siitä Kuukkaselle virhe ja Hirvonen viivalla. Joo, Hirvonen on kyllä ihan hyvä yksi vastaan yksi pelaaja. Et kyllähän siinä jokainen junnu voi katsoa malliin, miten tuo pallo pysyy hallussa. Et pystyy hyvin haastaa omaa pelaajaa. Et siinä mielessä on hyvä kaveri. Nyt ensimmäistä kertaa tänään kentällä numerolla 14, Niki Ahola. Viime kausi Aholalla meni KTP-riveissä, muuten Kouvolan paidassa koko ura tähän mennessä.
kannut vastuuta heruu Kori Kouvoissa, eli miesten ykkösdivisioona B:ssä, kun Kivimäki takaaren takaa pallon kuppi. Loppuun asti kuuluu Kouvo-penkiltä komento. Tuomas Hirvonen tuo pallon hyökkäyspuolikkaalle. Kivimäki puolustaa. Jälleen kova painia Nenosen ja Luosmaan välillä. Fletcher haastaa Kuukkasta ja onnistuu kun onnistuukin. Vähän karsittuaan pistämään hypän sisään. Kyllä se oli ihan tyypillinen Fletcherin heitto. Että hyvin tasapainoinen heitto ja näyttää jopa suhteellisen helpolta, vaikka vaikea suoritus onkin. Topias Kuukkanen onnistuu omassa leijapissaan. Luoletta Fletcher puilille ja Teemu Knihtinen sisään. Hirvonen, Knihtinen ja Ahola siis kouvolalaista juniorituotantoa. Hirvosesta aika lailla korisliigaväki tietääkin, mutta entäs herrat Knihtinen ja Ahola, onko Sami Laaksosella antaa heistä mitään pientä pelaajakuvausta? Knihtinen on ainakin tehnyt kovaa jälkeen divarissa tuo peleissä ja on molemmat on varmasti niin kuin tulevaisuuden pelaajia. Knihtinen on pelannut hyviä hetkiä myöskin maajoukkuessa, junnumaajoukkuessa. On hyvin urheilullinen kaveri ja varmasti tulee olemaan vielä ihan käyttökelpoinen kaveri liigassa. Aholasta mulle ihan tarkkaan. Mä en ole niin monta matsia käynyt tuolla divarissa kattoa, että voisin antaa mitä syväluotavaa analyysiä, mutta uskon, että jaksaa treenata, niin tulee varmasti ihan vartenallistava pelaaja. Ahola juuri pallossa. Kafi ajetaan Ahtal, Hirvonen puolesta kentästä kolmasta ilmaan. Knihtinen levy pallossa, pallo Luosmaalle, sen jälkeen Hirvoselle ja ollaankin valmiita kättelyyn. ...18 pinnan kotivoitto sarjakärjestä.